Siellä oli semmoinen mies, kun sanottiin Paska Iitmanni. Kun menin nuorena töihin, niin se oli vanha mies silloin. Iitmanni huoletti vuosisadan vaihteessa käymälöitten kunnosta ja tyhjennyksestä. Se vaatteetkin tahrit ulostesta ja se ympärillä oli mahtavat hajut. Eihän sitä olisi sitä työtä kestänytkään, niin se käytti paljon alkoholia. Se ensimies oli rakennusmestari Jansson. Hyvin originelli persoona. No, se ymmärsi tämän ammatin ja miehe. Se kattoi läpi sormien. Ja se sai ryypätä.